Yhdistelmäkisa. Joo, Matti oli tuossa väsynyt. Joo. Ei jaksanut työntää tuohon laskuun enää. Jauhojärvi 16, Lehtonen 18 ja todennäköisesti Larin pitää sen sijan. Ja Vitos ohi Koloniasta. Kokenut ranskalainen voitti tämän yhdistelmäkilpailun maailmanmestaruuden vuonna 2005 Oberstdorfissa, mutta ei ole niitä kiriherkimpiä kavereita. Kolonialla hyvä paikka toisena, on siinä ranskalaisten välissä. Rickardsonille ja Lallukalla olivat sukset ristissä tuossa nousun päällä, molemmilta vauhti hyyty. Ja sieltä ei enää tulla, ei auta mikään. Tässä ihan kärkiryhmässä kovin kirimies ennakolta on Kolonia, mutta miten Clara lähtee, miten Magnificat pääsee tuohon loppukiriin, sen varaan se menee joka tapauksessa. Ja nyt on koko silta käytössä. On yksisuuntainen liikenne ja se on ihan hyvä temppu. Sieltä tullaan Kolonia kärkipaikalla, sitten Magnificat, Vitos, Clara, Bauer ja Sedov yrittää vielä luistella Savoita tuolta kärkeä kiinni, mutta Kolonialla on 3 metriä suunnilleen ero Magnificahan. Kolonia on tottunut sprinteissä olemaan, hän osaa tuossa ylivauhtisessa hiidossa luistelun niin hienosti, että stadionille tullaan niin kovalla vauhilla, että vaikea on hänestä ohi tulla loppusuoralla. Juha Lallukkakin on loppusuoralla, on tuossa kärkiryhmässä nyt viimeisenä ja Heikkinen kääntää loppusuoralle tuonne takakaarteeseen takasuoralle, kun loppusuoralla Kolonialla on 5 metrin ero Magnificahan. Kyllä, Dario Alonso Kolonia, näin sveitsiläinen ottaa tässä voiton, 100 maailmancupin pistettä ja siinä on maailmancupin voittaja. Sitten on ranskalaisten vuoro tuule.